Kiitos. Aluksi kuitenkin kysymys tai pari tuosta venäläiskenraali Makarovin julistuksesta. Olette sanonut julkisuudessa, että Suomi aikoo esittää tästä asiasta Venäjälle kysymyksen. Mikä se kysymys on? Se tarkoittaa sitä, että kun meillä presidentillä, ulkoministerillä ja muilla on muissa yhteyksissä säännöllisiä tapaamisia venäläisten kanssa, niin on ihan hyvä tarkentaa sitä, että näkevätkö he todella Suomen tai meidän yhteistyömme Pohjoismaiden kanssa jonkinlaisena sotilaallisena uhkana. On hyvin vaikea kuvitella, että Venäjän hallituksella olisi tällaista käsitystä. Eli että kenraali ja hallitus ovat eri linjalla? No, kenraaleilla on joskus eri maissa taipumus puhua jos vähän omiaan ja myöskin olla ankkuroitunut sellaiseen kylmän sodan aikaiseen maailmaan, jossa uhkakuvia nähdään joka suunnalla. Eihän Venäjän uhat ole missään lännessä, vaan jos niitä on, niin ne ovat samoja, jotka kohtaavat kaikkia meitä. Ja sen vuoksi onkin mielenkiintoista, että Venäjä ihan oikein näkee, että yli kylmän sodan rajojen, vanhojen rajojen pitää olla yhteistyössä. Ja Makarovkin korosti heidän hyvää yhteistyötään Naton kanssa. Mutta voiko olla, kun Venäjä Natolla pelottelee, niin suomalaiset alkavat ajatella, että Nato olisikin houkuttelevampi? No, siinä on varmaan ihan täsmälleen kaksenlaisia johtopäätöksiä. Minusta ei kannata hötkyillä mihinkään suuntaan. Meillä on selkeä linjaus, joka on tehty hallitusohjelmassa, jolla on vankka ankkuroituminen suomalaisten mielipiteessä ja siihen sisältyvä oma puolustus ja siihen sisältyvä harjoittelukin tai yhteistyö Pohjoismaiden kanssa ei millään lailla uhkaa ketään. Ja meidän täytyy olla valmiita semmoiseen luottamusta rakentavaan yhteistyöhön ja keskusteluihin kaikkien kanssa, jotka voivat hälventää tällaisia epäluuloja. Kiitoksia.